Ja näin, tässä siirrytään koko ajan. Mennään vähän pikakelauksella tänään ja se ei ole yhtään huono asia, kun suomalaisittain asia näyttää hyvältä. 77,1 kiloa Mikko Ahmala vastaan Julien Piennoir on hänen vastustajansa. Mikosta nähtiin tosiaan videoinsertti tossa. Hän on muuttanut juuri muutama kuukausi takaperin Helsinkiin ja harjoittelee Hard Helsingin kanssa ja on panostaa uransa kovinkin paljon tällä hetkellä. Hienoa 22-vuotiaalta, kaikki pelin tai ei mitään. Ja 188-senttinen Ahmala on ihan 8 senttiä vastustajansa pidempi ja kuitenkin näyttää se, että riitsi on pikkusen pienempi kuin tällä hänen vastustajansa. Että aina se pituus ei tarkoita sitä, miten pitkät kädet on. Että varmasti Julien Piennoir pystyy raaputtelemaan pohkeita ihan seisomalla suorassa ilman koukistamatta polvia. Ja hän tulee Ranskasta, Pariisi on hänen kaupunginsa. Tämän illan 6. ottelu käydään painoluokassa 77,1 kiloa ja kehätuomarina toimii Asse Hokkanen. Ottelusta ensimmäinen tulee jälleen Ranskasta. Ladies and gentlemen, to the blue corner, Julien Piennoir. No nyt on pelottavan näköinen kaveri tulos sieltä. On tommonen jääkiekkomaski, maalivahdin maski, jota kauhuelokuvien ystävät puhuvat myös Jason-maskista. Jasonilla oli vaan valkoinen maski, no onks tää vielä... Tää perjantai 13. Joo, kyllä. Perjantai 13. päivä kauhu. Klassikkosarja. Mutta todellakin Ranskasta ja Pariisista tuleva Julien Piennoir ottelee tällä hetkellä ottelulistalla 5 voittoa ja 1 tappio. 180-senttinen ranskalainen painoi punnituksessa sen sallitun 77,1 ja vaikea sanoa mikä on miehen tämänhetkinen paino. Että useinhan nämä ottelijat tosiaan, mitä tuossa Kristen Lübeckinkin kanssa keskusteltiin tauolla, että moni ottaa nopeasti sen painon alas ja saattaa hyvinkin olla, että esimerkiksi tässä juuri häkkiin astelevan miehen paino huitelee reilusti tuolla yli 80 kilon, koska punnitukset käydään ammattilaisottelussa aina päivää aikaisemmin. Ja hänkin isokokoinen ottelija, kohta sitten nähdään kun lähtee maskit ja muut pois. Kyllä, ehdottomasti Parskin oloinen mies ja mitä olen hänen aikaisempia otteluita nähnyt, niin on aika väkevän oloinen ja kyllähän hän kieltämättä väkevältä näyttääkin. Ei siinä on aamulenkit myös juostu, ettei ole ihan liikaa jenkkakahvaa jäänyt tonne. Donitsit ei ole maistunut kyllä, tai sitten on mennyt jonnekin ihmeelliseen paikkaan kyllä. Kyllä, silloin kun rintalihaksista paistaa verisuonet, niin tiedetään, että siinä rasvaprosentit huitelee reilusti alle 10 varmastikin. Ja siellä jälleen tuomarit katselevat, ettei ole käytetty mitään liukasteita iholla ja tarkastetaan onko hammassuojat ja muut ja kyllä. Hammassuojissa trikolori, Ranskan väri. Ja niin kuin sanottiin tossa, niin tollanen erittäin tiukanoloinen jässikkä, mitä tulee tuohon fyysiseen rakenteeseen. Mikko Ahmala, miten sun kamppailu-urheiluura alkoi? 18-vuotiaana menin peruskurssille ja aloitin vapaa-ottelua ja brassijujitsu. Ja sitten lähdin kilpailemaan siinä amatöörinä ja voitin Finnish Open mestaruuden ja sen jälkeen siirtyin ammattilaiseksi. Onko se Finnish Open voitto sun tähän asti seuran huippuhetki? No kyllä mulla on ammattilaismatseista jokainen kova vastuskin, että mä voitan, niin aina siitä tulee uusi huippuhetki. Mistä sä saat suurimman nautinnon tässä lajissa?
kyllä se on se voiton tunne aina, mikä on, että sen eteen pitää tehdä töitä. Minkälaiset asiat vie sua raskaana päivinä eteenpäin? No aina pitää ajatella jotakin positiivisia asioita ja pitää muistaa se, että aina pystyy kehittymään. Minkälaisia asioita sun treeniviikkoon yleensä sisältyy? Mulla on 10–11 reeniä, että siinä on niinku aika paljon lajireenejä ja kerran viikkoa aika laaja semmonen punttihomma ja sitten on 1 lenkki. Kun sä tuut otteluun häkkiin sisään, niin mikä on sun sisääntulobiisi ja liittyykö siihen jotain tarinaa? Motley Crue, Kickstart My Heart. Siihen ei oikeastaan liity sen kummemmin mitään, että siitä saa vaan hyvät adrenaliinipiikit heti alusta, kun alkaa se rummutus. Punaiseen kulmaukseen Mikko Maniac Ahvala! Ei voi. Motley Crue on aina hyvä ja Kickstart My Heart pärähtää sieltä käyntiin, niin kuin Mikko sanoi, niin saa hyvät adrenaliinipiikit ja aika hyvin täällä fiilis nousee täällä selostamossakin. Kyllä, ja tähän mennessä ilta on ollut, tää on ollut huikea ilta, en itse muista milloin olisi tällaista ollut. Joo. Tällaista ilotulitusta kyllä on. Kieltämättä nyt kun on laitettu nuoret nälkäiset urot näytön paikkojen eteen, niin hyvin on kyllä kaverit niin sanotusti toimittaneet. Että. Ja tässä varmaan suomalaisessa vapaa-ottelussakin tietysti kun nuori laji tietyllä tavalla kyseessä, niin tullaan just tähän, että nuoret aloittavat sitten suoraan vapaa-ottelun. Et mennään vuosia taaksepäin, niin oli tällaisia kaikkien lajien vanhojen jyriä, jotka tuli, niin nyt saadaan tätä nuorta polvea, joka on nimenomaan keskittynyt vapaa-otteluun. Kyllä, ja se mikä on tärkeää, niin meillä alkaa olla valmentajia. Et silloin 90-luvun lopputaitteessa, kun itsekin vapaa-ottelua tein ja kilpailin, niin kyllä se aika ankeeta. Internetistä katsottiin vähän, että mitä sitä mounttia ja muita tommosia Brazilian positioita tehdään ja katseltiin videoita ja käytiin vähän jumppailemassa muualla, mutta sitten valmennettiin itseämme. Ja voidaan varmaan hyvä syy puhua, että silloin puhuttiin tällä tietyllä tavalla underground-lajista, että kaikki tieto piti jostain repiä. Kyllä. Se mitä Lybeck tuossa aikaisemmin haastattelussa sanoi hienosti, niin lajista on tullut todellista urheilua. Ei ole mitään veriurheilua. Mikko Ahmala! Kovan miehen niin kuin tavallaan top man competition meininkiä. Sinisessä kulmauksessa ranskalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 76,7 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan otellut 6 kertaa, joista voittanut 5 ja hävinnyt 1. Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner, from France, Julien the Machine Piednoir! Punaisessa kulmauksessa oululaislähtöinen ottelija, joka edustaa nykyään Hard Knocks Helsinkiä. Tämä ottelija painoi eilisessä punnitustilaisuudessa tasan 77 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan voittanut 4 ja hävinnyt vain 2 ottelua. Punaisessa kulmauksessa Mikko Maniac Ahmala! Keskittyneitä ilmeitä taas siellä. Mikko näyttää siltä, että hänkin haluaa jättää oman jälkensä tänään tähän iltaan. Kyllä takuu varmasti ja kyllä kovan paikan edessä on aika parskin ja väkevän näköinen tää hänen ranskalaistanssittajansa tässä toisessa kulmassa. Saa nähdä kumpaan, minkä oloinen mies on, että lähteekö lyömään vai lähdetäänkö painimaan. Ja lähdetään suoraan. Kyllä, kova potku sieltä. Ja lähtee Ahmala hakemaan sieltä. Ja saakin ainakin itsensä tonttiin vähän huonosti. Joo, kyllä hyvin. Nyt ollaan taas häkkiä vasten. Aika väkevästi potkas kyllä ranskalaismies. Ja nyt vaan pää sieltä kainalosta pois noin ja nyt lähdetään hakemaan. Tällainen korkeampi polvi. Kyllä. Mikko on ihan hyvä tässä painissa, tässä häkkipainissa mutta kyllä ranskalainen on fyysisemmän näköinen ainakin tässä nyt näin niinku ruudulta. Ja meinaanko lähteä ranskalainen hakemaan nyt sieltä jalkaa ja alas vielä? Kyllä! Oi, ja siinä jää. Onko siellä jonkinnäköinen kuristus tarjolla? Siitä se ei kuitenkaan tule, ei millään. Sen verran huono asento tuossa noin ja nyt
ranskalainen painostaa. Kyllä. Painostaa. Ja sieltä tulee kova lyönti. Hyvin Ahmala pelaa jaloilla tuolla. Hakeeko jalkalukko? Siinä jalkalukko. Onko siellä? Se on siellä. Se on siinä. On. Ei. Saiko? Ei, nyt pääsee ranskalainen irti. Se ei kuitenkaan tee mukavaa tuommoinen jalkalukko. Siinä takuu varmasti nivelsiteet saivat kyytiä ja nyt on ranskalainen jälleen tuossa sivussa ja sieltä lähtee. Aika hyvin on saanut painettua nyt Pienoin Ahmalan tonne häkkiä vasten ja tilaa on vähän liikkua nyt. Joo, ja tuossa äskenkin kun oltiin siinä jalkalukkotilanteessa, niin siinä nähdään, että ei sekään mikään helppo paikkaa tuollaista jalkalukkoa saada, vaikka täältä katsotaan, että sieltähän se tulee. Niin. Nyt tämän ottelun Ahmala on hieman tiukassa paikassa nyt siinä. Yrittää päästä tuosta. Ranskalainen vaan tekee itseään tykö ja lähtee noin. Siitä pahoja iskuja. Nyt on pakko päästä pois siitä. Nyt ylös. Tarjoilee kaulaa siellä. Nyt on kaula. Tuleeko siitä ottelun ratkaisu? En tiedä. Ahmala pääsee vielä irtautumaan. Pääsee, mutta vaaralliselta näyttää nyt ranskalaisen tekeminen. Kyllä. Roikkuu siellä selässä ja oli ihan hitusen tiukalla jo kuristus siinä. Ihan ei saanut ranskalainen molempia jalkoja ympäri tuosta Ahmalan vartalosta ja siitä luiskahti sen takia ehkä pois. Mutta on vahvan oloinen ranskalaisvieras tänään saatu tänne häkkiin. Ja nyt Ahmala on ollut kyllä lähes tuo 3 minuuttia tuossa ottavana osapuolena. Jos ei lasketa sitä jalkalukkoyritystä, mikä siinä oli. Kyllä. Tämä, niin kuin aikaisemminkin on puhuttu, niin väsyttää kyllä ottelijaa erittäin paljon. Kyllä. Siinä tuollainen erittäin isokokoinen ranskalainen, lihaksikas atleettinen on. Joo, ja taas hakee siellä jonkunlaista kuristusta ranskalainen. Siellä on Ahmala pystyy kuitenkin, vai pystyykö? Kyllä varmaan, siellä on kättä vähän. Jo nyt tulee sivuun, nyt on pahan tilanne. Nyt pitäisi saada käsi siihen väliin. Ahmala. Ei saanut ranskalainen sieltä haettua. Hyvin pystyy. Side chokea. Palaa takas tuohon Mountia, lähtee lyömään, jolloin Ahmalan on pakko nyt ylös. Nyt ylös vaan. Yleisö lähtee mukaan, näin juuri. Ahmala taistelee. Ja hakee, viekö, saako vietyä itse, hakeeko selän vielä siinä? 50 sekuntia. 50 sekuntia jäljellä ottelu. Noin. Ja saako hakee takaa. Hakeeko siinä? Ei ehkä saa kättä tuonne kunnolla, mutta tässä näkee Ahmalakin. Siinä hyvin ja saa. Nyt pääsee päältä lyömään. Hyvin kääntää Ahmala tilanteen itselleen. Sieltä muutamia kovia lyöntejä. Ja kuristus kiinni. Vielä kerkee hakemaan. 25 sekuntia. Riittääkö aika tässä ei ensimmäisessä? Riittää. Molemmat on kyllä nyt on kaikkensa antaneet kyllä. Tässä. Tossakin näkee, että Ahmalalla alkaa kyllä olemaan. Nyt on tankkauksen paikka. Kyllä. Hyvin kääntää kuitenkin tilanteen Ahmala nyt. Ehkä tasoittaa tätä erän loppua. Siinä mennään toiseen erään. Siinäkin oli tapahtunut. On. Ei mitenkään helppo erä Mikko Ahmalalle kuitenkaan. Mitä olet mieltä? Kummalle antaisit? Vaikeeta on, että siinä molemmilla oli hetkensä. Kyllä. Mikko Ahmala, no niin on kyllä väsyneen näköinen ranskalaispastuskin, istuu siellä kanveesilla ja Ahmala myös puuskuttaa. Tässä nähdään näitä alasvientiyritys Ahmalalta, joka päätyi ensiksi hivenen huonosti ja tässä on tää selkäänmeno, mikä oli kyllä Ahmalalta hyvin haettu tilanne. Ja siinä ranskalainen pystyi pitämään tulla leuan sillä tavalla. Tässä myös hän sai käännettyä vastustajan vatsalle ja niin sanotun spread chickenin tehtyä hänestä, eli hokkari toikoseksi siihen. Ja tuossa lopussa varmaan yksi juttu oli se, että
kun oli joutunut niin kauan olemaan siinä alla, Kyllä. niin näki, että ehkä se vähän loppui se bensa siinä. Ahmala näyttää huolestuttavan väsyneeltä, mutta niin on kyllä. Kyllä molemmat Vastus on antanut on. kaikkensa tuossa ensimmäisessä erässä. Että Ehkä nyt nähdään vähän, joo, ei lähde ranskalaisiltakaan potku enää niin kovaa. joo, että kyllä siinä hiki lentää ja Kyllä. näköjään lyönnitkin lentää taas. Eipä siinä lähdetä mitään jarruttelemaan. Siinä tulee silmään sormi. Ikäviä nämä sormen silmään tulot. Todella ikäviä tilanteita ja tietysti niitä syntyy, nähdäänkö tässä näin se. Siinä pari hyvää lyöntiä. Ja ihan kun olisi siinä raapassut peukalo, ei ihan nähnyt tosta kulmasta sitä kyllä, mutta kyllä kädet läheltä silmää kävi kuitenkin. Nyt on jonkun verran Ahmalalla aikaa toipua siinä ja eiköhän ottelu saada jatkumaan. Jaha, nyt siellä tuomarin kanssa neuvotellaan, mitä tehdään. Ja Ahmala vielä huilailee, pitää silmäänsä ja katsoo, mikä on tilanne. En tiedä. Ja jatketaan, siitä lähdetään jatkamaan. No niin. Ja yleisö antaa tukensa. Erittäin hyvin Ahmala siinä käytti kuitenkin ton tauon hyväkseen ja haki ja lähdetään lyömään aika. Ja siinä hyppypolvi ja muutama Sieltä, Oi, ja taas mennään. Tässä ei kyllä säästellä. Ei. Ranskalainen haki ihan hyvän alasviennin siinä. Ja nyt ranskalainen, nyt Ahmala tulisi päästä tuosta kyllä ylös nyt. Nyt olisi ylösnousun paikka siinä. Tai sitten käännön paikka. Mutta nyt pitäisi kyllä lähteä nousemaan. Koska oli hyvä erän alku Ahmalalta. Nyt jälleen ranskalainen varmaan tässä vähän rauhoittaa tilannetta ja pitää painetta päällä ja hakee niitä tärkeitä hallintaminuutteja tässä erässä. Ja nyt ranskalainen saa noita iskuja jollain tavalla jopa läpi tuossa. Kyllä. En tiedä miten Ahmalalla vielä bensatankissa pensaa, mutta nyt pitäisi vaan räjähtävä ylösnousu saada aikaiseksi ja päästä alta mielellään kasan päällimmäiseksi tai sitten takaisin tonne pystyyn. Ja pääseekö siitä nousemaan käsi mattoon ja hakeeko kuristusta? Mikko Ahmala on hyvä kuristamaan kyllä ja lähteekö siitä hakemaan? Ei taida riittää paukut enää helsinkiläistyneelle Mikko Ahmalalla. Kyynärpäällä tarjoilee Ahmala siinä. Ihan hyvää aktiivista tekemistä Ahmalan alta. Raskaasti puuskuttavat molemmat. Olla 3 minuuttia vielä noin jäljellä ottelua ja nyt ei arvaa kääntää sitä selkää. Siellä taitaa olla kuristus kohdallaan. Onko? Ei taitaa olla leualla sen verran, että ei taida tulla. Ja kyllä Ahmala sisukkaasti puolustaa siellä, mutta muutama vaarallinen tämmönen tilanne on ollut nyt tässä ottelussa, missä vastustaja niskaan ei tietenkään saisi lyödä ja tuomarin pitäisi siinä vähän olla hereillä, ettei iskuttuu suoraan tonne niskaan. Ja siitä olisi Ahmalalla jälleen kääntömahdollisuus. Saako käännettyä? En tiedä, erikoinen tilanne. En tiedä, miksi tätä voisi kutsua, mutta ei sinne nyt ylös sieltä. Ahmala näyttää erittäin väsyneeltä. Pahalta näyttää tällä hetkellä. Kyllä ranskalainenkin on väsynyt, mutta Ahmala jaksaa lyödä ja hakee koko ajan noita lyöntejä tonne sisään. Edelleen hallitsee ranskalainen ja nyt tarjoilee polvea. Erittäin kipeätä tekee. Ja hyvin pääsee Ahmala, mutta taas mennään takaisin. Lähtee käsilukkoa hakemaan. Vähän hivenen huolimaton tilanne, putoo itse tonne selkähäkkiä vasten ja ei ehkä halua enää vaihtaa hirveästi osumia tossa pystyssä.
tietää, että tankissa ei ole kaikkia enää palkkeja käytössä, niin Siinä nyt ranskalainen saa erittäin pahoja osumia koko ajan. Ainakin ottelun toinen erä näyttää tällä hetkellä menevän täysin Julien Piednorin ranskalaisottelijan hallinnassa ja toinen kuristusyritys siellä kiinni. Ja hän on hallinnut, vienyt ottelua matossa ja 1 minute. Minuutti jäljellä. Jännä. Ja nyt onko siellä kenties, nyt taitaa joo, siellä oli siinä. Se oli siinä. Hienot aplodit saa ranskalaisvastustaja siinä suomalaisyleisöltä. Siitä minä pidän erittäin paljon, että suomalaiset osaavat tässä antaa sen kaiken kunnian niille vieraille, jotka tulevat ja voittavat täällä. Ja erittäin pettynyt on Mikko Ahmala, ei voi mitään. Siinä nähdään näitä iskuja, mitkä meni perille tossa. Kyllä ne pehmitti selvästi Ahmalan, että vaikea sanoa mitä Ahmalalta loppuko kunto vai loppuko enemmän ehkä usko itseensä, mutta ihan hienosti oteltu kyllä Julien Piednorilta, hyvin hallittua tilannetta ja näin päin pois. Hetken päästä mennään viralliseen tuomion julistamiseen. Siellä on ottelijat valmiina keskellä ja niin taitaa olla myös Veli-Matti Viitanen. Ratkeaa toisessa erässä ajassa 4 minuuttia ja 8 sekuntia. Ladies and gentlemen, winner by rear naked choke, Julien the Machine Piednor! Ja päästiin sanomaan Viva la France kerran tänään aina. Kyllä, juuri näin. Tästä ottelu ranskalaismerkein ja kuunnellaan vielä mitä ranskalaisilla on sanottavaa. Julien, congratulations. Yeah, thank you. What do you think about tonight's fight? Yes. I'm a good fight. I'm very good prepared fight in Thailand. It's very good fight. Thank you my team, thank you my partner, thank you my Madu, yeah, thank you my coach, Hashi Abes. Thank you, congratulations. Yeah, thank you. Julien Piednoir! Ja siinähän se tärkeimmät oli, että hyvä preparation in Thailand, jos oikein ymmärsin. Joo. Taimaassa oli tullut tehtyä duunia.